No niin moro, hyvä kun tulitte. Ollaankin taas Venkaan pikkasen puhuttu semmosesta hommasta, että tehtais yhteinen kanava. Ja koska aina löytyy joku, kenen mielestä tämä on ihan täyttä paskaa, niin me päätimme ihan heitä varten luoda täysin uuden kanavan, johon voimme kaiken tämän yhteisen ryödän tukea. Mitä? Kanava tulee tarjoamaan kaiken näköistä ryönää, kuten ammattitason pelaamista, striimailua sekä vähemmän totista pulinaa vlogien muodossa. Se ei ladannut! Mä tuun! Elikkä sen pidemmittä puhetta, tervetuloa seurailemaan yrityksen toimintaa. Linkit löytyy descriptionista, nähdään siellä. Ainakin tiedetään kuinka vastaa blooperin osuudesta. Ainakaan näyttelijäisyystä ei kyllä. Meillä meni oikeesti varmaan 20 vuotta.